2009 loppuun mennessä tulee kuluneeksi 10 vuotta siitä, kun lähetyssaarna ja pariskunta Teuvo ja Linnea Kopra aloittivat Tansaniassa niin sanotun puskapappiseminaaritoiminnan. Seminaaritoiminta tähtää erityisesti kaukaisilla kylillä, haja-asutusalueilla asuvien pastoreiden ja evankelistojen kouluttamiseen. Hyvin usein näillä pastoreilla ja evankelistoilla ei ole mahdollisuutta osallistua usein kaukana kotoaan järjestettäville raamattokursseille. Hyvin usein on myös niin, että pastorin tehtävien ohella paikallinen kyläpastori joutuu myös hoitamaan maanviljelijän tehtäviä pitääkseen perheen toimeentulosta huolen. Lähetystyön toimintamuodot ovat viime vuosikymmenien aikana kovasti muuttuneet. Mutta toimintaperiaatteet lähetystyössä ovat edelleen samat. Ne perustuvat Jeesuksen antamaan lähetyskäskyyn, jossa hän sanoo Markuksen evankeliumin mukaan: menkää kaikkeen maailmaan ja saarnatkaa evankeliumia kaikille luoduille, joka uskoo ja kastetaan, se pelastuu. Matteus korostaa tässä lähetyskäskyn yhteydessä opettamista. Hän sanoo näin: menkää siis ja tehkää kaikki kansat minun opetuslapsikseni, kastamalla heitä Isän ja Pojan ja Pyhän Hengen nimeen, ja opettamalla heitä pitämään kaikki, mitä minä olen käskenyt teidän pitää. Tähän perustuu toimintanäkymme. Tarjotaan ruohonjuuritason raamattukoulutusta niille syrjäisten alueiden pastoreille ja evankelistoille, joilla ei ole minkäänlaista mahdollisuutta päästä raamattukouluihin tai pidempiaikaisille raamattukursseille, jotka ovat usein kaukana heidän kotoaan ja ovat liian kalliita heille. Sanan julistamisen ja opettamisen aika on juuri nyt. Ihmiskunta kohtaa tänä päivänä monia uusia ja ennalta arvaamattomia ongelmia. Näiden keskellä kaipuu löytää sisäinen rauha iankaikkisesta ja muuttumattomasta Jumalan sanasta lisääntyy. Mikä tekee tästä puskapappitoiminnasta erittäin tehokkaan, on juuri siinä, että haja-asutusalueilla olevien pastoreiden ja evankelistojen vaikutus ulottuu hyvin laajoihin kansankerroksiin. He ovat läheisessä yhteydessä kyläläisiin, kaikkiin alueella asuviin ihmisiin ja tulevat näin kosketukseen heidän kanssaan. Jos heillä on asiallinen tieto Jumalan sanasta, opetusta siitä ja myöskin opetusta, miten seurakunta perustetaan ja miten sitä hoidetaan, on se suuri apu koko kyläyhteisölle. Kansalliset koulutetut uskovat hoitavat evankelioinnin tehokkaasti. He ovat rohkeita sielujen voittajia ja heillä on voimakas näky lähetyskäskyn toteuttamisesta. Ihmisiä tulee uskoon ja uusia seurakuntia perustetaan. Mutta suuri ongelma hidastaa tätä työtä. Monissa Afrikan maissa olisi paljon nuoria evankelistoja valmiina perustamaan uuden seurakunnan kotikonnuilleen, mutta heillä ei ole edes perustietoa Raamatusta, eivätkä he tiedä, miten kirkko voitaisiin perustaa ja miten tätä uutta seurakuntaa voitaisiin hoitaa. Tähän tarpeeseen on syntynyt puskapappi-seminaaritoiminta. Tämä puskapappi-nimitys johtuu siitä, että suurin osa esimerkiksi Tansanian pastoreista ja evankelistoista asuu haja-asutusalueilla. Eli voimme sanoa puskissa. Kun katson tämän maan mahdollisuuksia ja kokonaisuutta, mielestäni meidän pitäisi enemmän panostaa ruohonjuuritason raamattukoulutukseen. Tämän maan saarnaajakaarti ei ole kovinkaan hyvin perillä Raamatun asioista. Jos sitä voisimme nostaa, se nostaisi koko herätysliikkeemme hengellistä keskitasoa.
Tässä maassa on arviolta 10 000–15 000 kylää ilman evankeliumin julistusta, joka pyrkisi johdattamaan ihmisiä uskoon. Niille kylille voitaisiin avata uusi työ eli istuttaa uuden seurakunnan alku. Ongelmana tällä hetkellä on se, että meillä ei ole työntekijöitä. Toisaalta meillä on seurakunnissamme paljon nuoria, joilla on selvä kutsu Jumalalta hänen valtakuntansa työhön. Eli meillä on noin 10 000–15 000 saarnaajan paikkaa auki. Puskapappitoiminta osoittautui heti alusta alkaen erittäin hedelmälliseksi työmuodoksi. Koulutetut pastorit ovat palanneet koulutuksen saatuaan takaisin omalle kotikylälleen ja he ovat siellä perustaneet uusia kirkkoja. Tämän vuoden alkupuolella teimme seurantaa valmistuneiden puskapappien sijoittumisesta eri puolille Tansaniaa. Pääopettajamme Johanseni Pelisiani kiersi näitä paikkakuntia, jossa olimme pitäneet seminaareja, ja hän halusi selvittää, mihin nämä puskapapit olivat sijoittuneet. Ja hän pääsi hyvin rohkaiseviin tuloksiin tässä seurantatutkimuksessaan. Hän totesi, että reilusti yli 200 kirkkoa on tämän 10 vuoden aikana avattu Tansaniassa, eri puolilla Tansanian haja-asutusaluetta kaukaisilla kylillä. Ja näissä kirkoissa on nyt jo yhteensä, kun lasketaan 200 seurakuntaa, jo monia tuhansia uusia uskovia. Puskapappiseminaaritoiminta on hyvin edullista Raamatun peruskoulutusta. Yhdelle oppilaalle 4 viikon mittaisen seminaarin kustannus tulee olemaan noin 30 euroa tai noin 40 Amerikan dollaria. Monilla kaukaisten kylien pastoreilla ja evankelistoilla ei ole mahdollisuutta osallistua tai maksaa edes tätä pientä osallistumismaksua. Heitä tukemaan olemme järjestäneet Ystävärenkaan. Ystävärengas vastaa suurimmaksi osaksi kaikkein köyhempien oppilaiden kouluttamisesta. Tämän vuoden 2009 loppupuolelle tultaessa olemme kouluttaneet reilusti yli 2000 puskapappia. Suurin osa näistä koulutetuista pastoreista tai evankelistoista palaa takaisin kotipaikalleen jatkamaan pastorin tai evankelistan työtehtäviä. Mutta tästä luvusta noin 10%, arviolta noin 200 nuorta evankelistaa, on mennyt uudelle kylälle, kaukaiselle haja-asutusalueelle ja perustanut siellä uuden seurakunnan. Julkaisemme puskapappitoiminnasta säännöllisesti noin 2 kertaa kuukaudessa ilmestyvää ystäväkirjettä. Sen voi saada joko sähköpostin välityksellä tai sitten vierailemalla kotisivuillamme. Vierailemalla kotisivuillamme voit nähdä kuvia ja lyhyitä videopätkiä sekä lukea raportteja seminaaritapahtumista. Puskapappiseminaari toimintaa varten olemme kehittäneet oman opetussuunnitelman, jossa on muun muassa seuraavia aineita. Raamatun sanoma ja sen tulkinnan alkeet. Uskon perusteet. Evankeliointi, uusien seurakuntien perustaminen ja niiden hoito. Pastori ja hänen työtehtävänsä. Hengellinen johtajuus. Ja sitten perheasiat. Avioliitto, kristillinen avioliitto ja sen hoitaminen, lasten kasvatus liittyen tähän. Ja myös HIV/AIDS. Mistä tämä sairaus johtuu ja miten sitä voidaan ennaltaehkäistä ja myös miten suhtautua näihin HIV-tartunnan saaneisiin. Unaamua nini? Mimi kwa kweli nimeamua kujiunga na vikundi kama hivyo vya kulea watoto, na mimi naweza nikaingia kule nikawa kama mjumbe. Kwa masomo haya mimi nimeamua kuifundisha jamii nayoishi nayo. Natosha tena kufundisha na wenzangu ili waweze kujenga kanisa ambalo liko bora zaidi. Kuhusu watoto ndio tulikuwa tunawalea kwa njia isiyowapasa na kwa kweli tulijifunza njia nyingi. Ninaomba Mungu anisaidie kwamba nielimishe jamii jinsi ya kuwafundisha watoto ili kwamba tuwe na taifa zuri, taifa la baadaye.
bahati nzuri akamwokoa hata mume wangu, nashukuru sana. Na haya mafundisho yamenijenga, yani kikubwa sana. Nimepata msaada mkubwa sana. Kumbe. Maana nimeona mengi yanahitaji kukaa katika ndoa sawa sawa. Yaani zaidi kujipanga upya. Kujipanga upya kutokana na mafundisho. Mimi naendelea na kazi yangu ya uinjilisti. Ndio. Mpaka sasa niko hapa tangia 92 niko hapa. Ndio. Na hata hivi nimeitwa na Bwana pia kwenda kutumika tena kule Kongo. Lakini kwa vijijini ni wachache. Wale wanaokuwa wametoka wanaenda sehemu za mijini ndio wanapata elimu hii. Lakini walioko vijijini hasa hawapati. Ilikuwa nzuri sana. Ilikuwa nzuri sana. Ulifurahia mafundisho? Sana. Wakati mwingine. Ndio, mimi naipenda sana. Sana. Ubarikiwe sana.